Moikka ja tervetuloa Dokkari-kanavalle seuraavaksi, kun mä muutan Daily Iveco-auton matkailuautoksi. Tää auto toimisi tosiaan ennen työkalumyymälänä, jotakaan ei muuta kuin leka käteen tekemään autosta matkailuauto. Tervetuloa messiin ja mun nimi on muuten Kari. Olisikin tänään tarkoitus vetää paneelin maalausta. Alkuperäinen suunnitelma mulla oli tosiaan, että mä vetäisin tonne vanerin tänne pakun sisälle, mutta sit mä miettisin ja suunnittelin ja sohlasin. Eli tällä hetkellä paku on tässä kunnossa. Ja tosiaan suunnittelin ja sohlasin ja tuolla oli ennen vanerisisusta. Mutta sitten taas mä aloin miettiä, että siellä on niin paljon semmosia koloja ja mutkia, että voi olla, että psyyke hajoisi, jos alkaisi vetää vaan ihan tuolla niinku tuolla vanerilla ja sitä alkaa muotoleikkaa, niin päätyy sitten niinkin persoonalliseen ratkaisuun kuin paneeli. Sitten pitäisi alkaa maalaamaan seuraavaksi, mutta tuli mieleen näistä kiinnityksistä, koska naulapyssyllä mä en viitti niitä laittaa sinne, koska mä veikkaan, että kun paku tuossa ajellaan ja täristää, niin se kyllä pomppaa nopeasti irti ne naulat. Ja sit mä en haluaiskaan myöskään ruuvata tästä paneelista mitään läpi. Niin sit mä muistinkin, että on olemassa tämmöisiä niin kuin hakasia, mitkä tulee tänne paneeliin. Ainoa kysymys mun jää vaan mieleen, että kun tähän poratahan tonne kiinni, miten se ruuvin paikka sitten? Noin, tulee ne maalattua täysin vaan yhden asian äsken. Sohlataan, niin porakone jäi tonne kesken, mä tarttisin sitä nyt. Ja sitten tänään vedetäänkin vanhoja seinävannereita suikaleiksi, että me saadaan uudet tukirimotukset tonne pakuun sisälle. Nyt on joku kevätmyrsky iskenyt, koska täällä on aika kylmä. Ei anneta haittaa, vaan pistettiin lisää vaatet niskaan ja pistää seuraavaksi saha soimaan. Elikkä vanhat seinämateriaalit vedetään suikaleita ja ne mä ruuvaan kautta liimaan tommosella niinku polyuretaani liimalla tonne seinään, koska toi on kaareva toi auton muoto. Nyt on suirut ajettu ja seuraavaksi näistä tarkoitus kiinnittää tähän näitä. Näihin kohtiin tulee ruuvaukset kiinni, missä on puuto. Mä vedän tänne vielä taakse liimaa. Hetkonen, missä mun liima? Mä käyn hakee sen. Noin. Tämmöisellä. Tää on tämän merkkistä kamaa kuin Tyton. Pitäis kuulemma 60 sekunnissa liimata toi tohon kiinni. No niin, siinä kävi juurikin silleen mitä mä miettisin. Tai siis käynyt vielä, mutta se niinku olis käynyt varmaan. Eli nyt kun tää on tätä 4 mm vaneri 1 kerros, nyt se katsotaan tosta vähän lähempää. Noin. Jos mä poraan tän ruuvin tähän 4 mm vaneriin. Ja jos nyt miettii, että tässä olisi tää, niin tää tuntuu antavan vähän periksi. Kun painaa tosta, niin ton saa taipumaan. Mut sit kun se on 8 mm, eli tuplana tää homma. Ja tää on vaan testipalikkana, mähän en oo liimannut näitä eikä puristanut tänne vielä mitenkään, niin tosta se ei enää niinku anna periksi. Come on! Kesä missä viivytään, mä tämmöstä ilmaa tilannut. Joo, elikkä toi urtsiliima, mitä mä äsken tuossa käytin, millä mulla oli tarkoitus vetää tuohon nää niinku tähän niinku eristeeseen vielä kiinni, nää niinku rimat. Joo, mutta ei kuitenkaan. Ärsyttävää levittää. Ja sit kun se pullo maksaa 10, niin ihan yliarvostettu fiilis tuli. Niin seuraavaksi mä aion vaan käyttää tätä Sikan 521 liimaa, että mä niin kun liimailen näitä juttua tohon päällekkäin, että tulisi vähän enemmän tukea vielä.
Semmonen, ei muuta kuin hommiin taas. Työjohtaja näköjään tuli tarkastaa tilanne, niin pitää koittaa vähän lahjoista aurinkokuka siellä meni. Niin. Onko se hyväksyntä? Noin. Sitten olisi käytännössä niinku rimotettu tää paku tällä hetkellä. Elikkä testasin ihan normaali uretaanivaahtoa, mitä Motonetista löytyi jo puuilosta, niin vedin tonne taustalle siis nyt tuommoisen pienen suikaleen, niin nyt tästä tuli niinku yhtenäinen pötkö tämän seinän kanssa, niin pitäisi olla aika tukeva. Jos tän olisi tietenkin miettinyt silloin loppuun asti ennen kuin tää lähti eristykseen, niin olisi pistänyt tänne silloin jo valmiiksi rimat tänne vannereiden joukkoon. Sitten vaahto olisi soltunut ne vielä sitten paremmin. Semmoinen tuli vielä jälkikäteen mieleen. Nyt tulee kyllä sekoiltua puolella. Jos ohjeissa sanotaan, että urospontti ylöspäin ja naaraspontti tosta ja vasemmalta oikealle aloitus. Mutta milläs kummassa me saadaan vedetty vasemmalta oikealle, jos meillä on jatkopontti tuo päässä? Ei siitä tuu mitään silloin. Vai tarkoittiko, että aloita oikealta ja jatka vasemmalle? Sitten on niin monta vuotta aikaa, kun vetänyt viimeksi seinäpaneelia paikalle. Nyt pitää kyllä vähän raapia päätä. No, anyway. Aina jos menee mönkä, niin ainahan voi tehdä alusta. No niin, vielä sählätään lisää. Tommilla tuli hyvä ajatelma tuohon äsken. Jos me oltais aloitettu niin kun täältä toisesta päästä, otetaan sitä täältä pois. Noin. Jos me oltais tosiaan aloitettu se tuolta päästä, niin siellä on niin sanottu tyhjä, koska tossa on ovi. Mutta tuolla taas on sitten seinä, niin sieltä on kyllä pirskatin vaikea niin kuin vetää mitään ponttia niin kuin kiinni. Ei varmasti onnistu. Eli käytännössä pakkohan meidän aloittaa sitten niin kuin oikealta vasemmalle. Kyllä. Koska tuolla on niin kuin kiinteä seinä vastassa. Paitsi, että eihän me kiinteä seinää, koska sitä saa pistää, sinä pitää jättää pieni sentti aina rakoon. Mulla on ainakin silleen helpommin se asennus sitten, että täällä sitä tilaa on oikeesti niinku... Kyllä, mutta siinä kohtaa ei kyllä ole. No ei tässä. Mutta ei se niin paha, mitä se tiedäkään. Elikkä vihdoinkin ollaan päästy leikkauskohtaan. Me ollaan varmaan vielä puoli tuntia, varmaan ylikin, tai 45 minuuttia raalittu päätä ja juotu kahvia, että miten helkatissa. Mutta nyt meidän pitäisi lähteä tuohon rengaskoteloon tekemään kaarta, niin vanhaa seinämatsua käytetään hyväksi, eli tehdään sapluuna. Eli vedetään ne 2 paneelia yhteen tästä ja sitten tosta raksakynällä vaan tehdään tuonne kaunis kurvi tohon, että saadaan toi osumaan toi niinku saumat yhteen. Sen jälkeen me kasataan se täällä ulkona, että me saadaan se 3. viiva siihen, ei kun 3. suikalla siihen vielä, että me saadaan semmonen hyvännäköinen kaari siihen. Hyvännäköinen, sehän jää nähtäväksi. Ai että istuu hienosti. Sitten olisi niin sanotusti demoreitys. Meillä on tätä höttöpaneelia täällä jonkun verran niin kuin jäänyt yli muutamassa kohtaa. Niin nyt me tehdään demoreijätykset, eli me porataan tohon ja tehdään testikiinnitys vaikka tohon 2.4, mikä tossa on pöydällä. Tehdään vielä yksi upotustesti. Näytti vähän halkevaa, eli eka pienreikä, sen jälkeen upotus. Tosta ekaa jollakin länkkä-kulmalla pieni alku. Sitten upotus tonne noin. Koska tähän toimii tälleen kiilamaisena tää ruuvi, niin helpon lähtee puu halkeamaan. Jees. Eka rivi paikalla, just katsottiin, että kuinka paljon tulee näkymään ruuviin, niin tulee kyllä äärimmäisen vähän näkyvää. Katsotaan, jos saadaan kameran näkymään se.
ton verran. Ja sit kun katsoo pituuttaisjuoksusta, niin ei kyllä paljon näy. Jatketaan hommi. Hyvinhän tää menee. Noin. Ja tosiaan käytetään 90 kulvaa, että saadaan noin ruuvi niinku toi rivistä suora. Kumminkin sieltä ton verran tulee näkymään, niin on se sit kiva, että se on ainakin suorassa. Joo, tuossa paneelissa sit kun on maalattu, niin tännehän on ollut tullut maalia tänne saumoihin, niin nää on hyvä rapsuttaa täältä vähän pois, niin saadaan toi saumo sitten istumaan paremmin, ettei sinne jää niin paljon tavaraa sinne väliin. Sitten pitäisi tehdä ikkunaupotus, ja ikkunahan on vähän mennyt vinoon. Tai riippuu kuinka kenos oma pää on. Mutta tällä hetkellä mä katson silleen, että about tosta kun menee noin. Siinä on ensimmäinen piste. Toinen on samalla lailla. Noin. Sitten mä lasken täältä. Tähän on kulmaa tonne sisälle, tuonne ikkuna. Pistelläs mä kurkin täältä toispuolelle, eli 4,5 senttiä. Eli käytännössä 4,5 senttiä on tossa viivassa. Sen jälkeen on tämmönen kevyt sapluuna. Eli vanha pelti, mikä tossa leikattiin pois, niin sitä se teoriassa pitäisi osua kohdille, jos me tiputaan tää tohon 4,5 senttiä. Noin. Sitten aletaan naputtele paikalla. Aika hyvä, vaikka itse sanoinkin. No niin, nyt on saatu seinä aika pitkään valmiiksi ja lämpötilakin on tippunut, aika tulla vähän vilu. Mutta jos säädetään näitä hyvinkin ärsyttäviä kulmia täällä, eli tota osiota, kun on niinku joka suuntaan vino. No siinä on ollut aika hyvä tämmönen, olisiko tää, mikä tää oli? Kampa. Kampa työntösydämi tai joku länkkä laite olikaan, mutta tää käytännössä tulee tänne näin. Niin sillä saa noin kulmat tehtyä. Noin. Sitten on toinen seinä saatu paneloituu. Tämäkin seinä pitäisi seuraavaksi paneloitua, mutta eka pitää eristää tämä päätyseinä. Ja sen takia tätä ei ruiskutettu, kun mä en ollut ihan varma, miten se, tai mitä mä siihen teen. Ja nyt se on selvää. Ja nyt on ongelmana se, että tää on yläkotelo täällä. Koitettiin sitä äsken repiä pois, mutta se oli ärsyttävästi kiinni. Ja koska siellä tulisi niinku kaapisto. Ja mä ajattelin tehdä niin ratkaisun tällä kertaa, että mä saahan puukkosahan siitä palasen pois.
tuli siihen tulokseen, koska jos toinen olisi ottanut irti, sitten olisi joutunut vuolaan vanerit siihen ja bla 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 ja bla. Ja sen takia mä haluan tämän pois tästä edestä, kun tää vie sitten näin päin tätä tilaa. Elikkä raffitempous puukkosahalla toi pois tosta ja sitten siihen tulee Finfoamin päälle eristyksiä ja Finfoamin päälle levy. Kuulostaa oudolta, mutta kyllä siitä sitten muotoutuu. Noin, päästinpäs siitä eroon. Oli aika raffi ratkaisu, mutta joskus pitää tehdä, että saa hommat aikaiseksi. Kyllä. Sitten varmaan jatketaan taas eristämistä. Ja tässä on se syy, minkä takia halus sen niin potikan pois. Tänne tulee kumminkin nyt 5 senttiä Finfoamia. Joo, kyllä, tonne ja pienet kolot. Mutta tänne rakentaa sitten pienet tuki, niin kuin vaneri ajetaan tohon noin, niin sit se tukee ja yhtä tukeva kuin entinenkin. Ja tää sit liimataan tohon kiinni. Ai vitsi, toi oli paras extempore-ratkaisu pitkä aikaa. Mahtavaa! Kerrankin menee asia helpolla ja ehkä kivoin asia laittaa koskaan. Pistän just näihin palkkeihin, mitkä jää täältä näkyviin, niin mä laitan huopaa siihen päälle. Niin ihan järkyttävän helppo homma. Roikkaset vähän vaan ekaa liimaa niin kumpaakin puolelle ja odotat 5 minuuttia. Sen jälkeen sä vaan muotoilet se tohon. Ja uskomattoman helppoa. Ja niin yllätti ja niin lopputulos on saman tien valmis. Aika siistiä. En ollut ennen laittanut, mutta niin meni suu montulle äsken vähän kun veti tohon kiinni. Elikkä seinä on kohta kokonaan paneloitu. Tällä kertaa mä pistän nämä kankaat tohon ekaa ennen kuin mä vedän ton seinän tohon niin päälle. Koska tää puoli jo tehtiinkin silleen, että jätettiin noin paljas, kun ei mulla ollut vielä huopaa ja silloin tehtiin jo kovalla vauhdilla seinää ylös, niin pitää tossa mennä vähän niin sanotusti pylly edellä puuhun, mutta seuraavaksi pistetään huopaa kiinni ja fiilistellään, kun olikin kerrankin niin helppo juttu. Näinhän ne seinät sitten tuli valmiiksi. Itse asiassa aika paljonkin tehty. Täällä on muun muassa katto valmistunut. Sitten on pintoja siisitty. Sitten on vähän tehty sähkötöitä. Ja sitten on vielä näitä sivuovia ja takaovia. Ei kun takaovia ja sivuovia kans kunnostettu. Niistä kaikista sitten seuraavassa jaksossa. Kiitti kun tsekkasit videoa ja laitahan kanavan tilauksia. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.